Jaha, se olisi aika palata taas Resident Evil kolmosta. Kolmonenhan tämä nyt oli. Kyllähän tämä oli. Tämä on kolmonen numero järjestykseltään. Ja kuinkahan pitkällä me olemme tässä pelissä? Näköjään sen verran pitkällä, että me saamme täältä heti viemäretten karta. Hyi helvetti, kakkosessa oli ne viemäret tosi ahistavia. Musta tuntuu, että tässä ne on vielä ahistavimpia. Mutta hommahan jäi siihen, että me joustiin Nemesistä karkuun. Uhrattiin itsemme. Ja muut lähti junalla painelemaan kohti parempia metsästysmaita. Ei ne siis kuollu, vaan ne pääsi oikeasti karkuun. Niin me ollaan nyt viemärissä, meidän pitäisi tältä päästä pois. Ja musta tuntuu, että me juostaan kohta ne meistä karkuun. Mutta onneksi me osataan ninja liikkeet. Kattakaa vaikka tätä. Siinä teille. Ovi auki niinku olis jo. Lähetään rock'n'rollaamaan. Onpas täällä pimiä. Miten täällä on näin pimiä? Hei, hippausti! Lisää inventorytillaa. Mistä tuonne pääsee? Tuolta. Miten tuo ove saa auki? Tell me why ain't nothing but a heart. Tuoltako? Voi. Elikkä se on ylempänä. Ei. Voi perse. Tuleeko takaani joku? Kyllä sä yllät siihen hyppäämään. Hyppää niihin porrottaisiin. Mikä vittu tähän tulee? Patteri. Oi, metsä siinä. Samanlainen vitun viemäri. Mitä kakkosessa oli? Jep, sama. Täältä nousee joku mutageeni hirviö. Nouseeko täältä mutageeniä? Oi vittu, mitä sieltä tapahtuu? Hetkinen. Mikä vittu sinä oot? Anteeks, mitä vittu? Lähetään sinne oikealle siis. Tuleekohan täältäkin joku vitun lörppö? Tuosta. Ei sentään. Onhan täällä joku vitun lörppö, saat apua! Vittu. Kato, lörppö saa lattaa nyt saatana. Onko tätä useampi näitä lörppöjä? Kato! Hyi kamala! Sinne meni panokset. Käväs tappaa se toinen. Saakaa pyssyllä tapettua sitä. Mä ammun kaksi kertaa haulikolla ja sitten pyssyllä loput. Vitu lörppö, saatana. Oi oi! Okei, okay, joo. Ei vittu! Olin liian lähellä. Miksi tää on näin vaikea? Okei, mennään nyt rauhassa. Otetaan nyt se eka tuo lörppö tuolta, me päästään sinne officeen ja sieltä saadaan jotain. Oliks mulla täällä panoksia? Granaatti! Vittu. Tuut sinä siihen lörppöilemään, niin saat granaatista. Otaanko heti granaati? Eiku kerran ensin haulikolla ja sitten granaatilla, joo. Lörtsii! Lörtsi! Siitä lörtsille semmonen! Noi, lörtsikkää! Kato! What the fuck was that? Siitä sulle satala lörtsikkää. No niin, ja oho viisi. Onko auki? Yes. Research assistant. Gamma releases from tank from the first. Onko se täällä viemärissä tehnyt sen nemesiksi? Ei, kun näet kertoo näistä lörteistä justiin. Specimen is now able to move quickly and swallow prey whole. Shut down gamma research. Entire underground of Raccoon City. Hyi helvetti. Vessan pönttöön ne tulle. Mitä se sanoo? Look at that. Thank you for purchasing grenade launcher. Explosive rounds, flame rounds, acid rounds. Mitäs panoksia tässä nyt on? Flame rounds.
Okei. No niin, nyt lörppyä naama. Vittu tykillä. Sinkolla. Ei se varmaan yhdestä kuole. Kuoleeko? Kuoli, oho. Nice. Mikäs äijä täällä? Mitkä sä nousis siitä? Sewer worker, missä se on oikein ollut, jos hänkin tuolla viemärin perukoilla ja kirjoitellut päiväkirjaa? Swallowed him whole. Puke breathing toad faced motherfuckers. Eiks tässä pitäisi olla portaat? Mitä nuo? Miksi tuossa näyttää olevan portaat, mutta tässä ei näe mitään porrasta? Mennään käymään laboratoriossa sitten. Laboratorium. Tältähän meillä löytyy aivan sikana kaikki. Hyviä juttuja. Mitä meillä täältä löytyy? Ei mitään. Battery pack. No sehän se. Mitäs täällä? Love letter. Adorable little bodies brimming with incredible destructive power. Elikkä tulta vaan munille. Oh fuck, täällä on tavaraa, mutta mulla ei oo tilaa. Otetaan uusi reissu tänne. Ja tämä sanoi sinä Resident Evil 2, tää inventory management. Tästä on tehty niinku... Tää on keinotekoisesti vaikeutettu tätä peliä, tai tehty, että tässä menee kauemmin tämän pelaamisessa. Tässä pitää vittu koko ajan miettiä, että mitä ottaa mukaan ja mitä ei. No niin. Batterit mukaan. Taisi tulla seivaus. Kato VR-lasit tuossa, ei ollutkaan. Taisi tulla seivaus merkki tuossa, niin se varmaan tarkoittaa, että lörttejä tulee lisää. Lörttiä tulee, niskaa tulee, jostain satana tulee niskan takkaa, pään takkaa, perseen takkaa. Kainalosta tulee lörttiä! Kuole saatana. Voinko mä juosta tosta, vai sytyykö mä itekki tulle? Mä pelottaa, että mä sytyy itekki tulle. Niin mun onhan pakko mennä tonne ylös, joo, on totta. Tänne ylös ne ei voi tulla, ne tykkää vedessä asua vaan, eikö vaan? Kyllä, please. Kyllä, please. Please say it is so. Saanko mä se batteri takas? Eikö saa? Miksei saa? Hetkinen, missä me ollaan? Täältä pääsee tuonne security roomiin. Eihän täällä voi lörttiä tulla, eikö? Tää on niin pikkuinen paikka. Ai, lörttihän se siellä! Ei sekin vaatii batteri. Eikö niin, nyt mä saan tuon oven tuon auki ja sit mä voin ottaa se batteri sitä pois, eikö vaan? Yes. Kiitos. Batteri pois. Noin. Yes. Kiitos. Nyt sitä vyölaukkua. Tetsauslaukku tänne niinku olis jo. Mahtuu enemmän battereita tasku. Ovi kiinni. Otetaan batteri mukaan. Sit vaan tuonne. Eihän tässä paljon vaihtoehtoja oo. Ei siltä varmaan lörttiä tuu, ei. Eiku niin, nyt me päästiin tänne ja... Sit se oli se yksi batteri tuolla. Batteriovi tuolla. Tuossa. Joo joo. No niin, nythän tämä näyttää... Siltä miltä kuuluukin. Nyt me ei varmaan batteria enää tarvita, eiks vaan? Hei, päästäänkö me pois viemäristä? Halleluja.
Eikä sieltä vaan tuu herra N. Carlos, can you hear me now? Jill. Oh, thank God. Everything okay? Tosi hyvin. Muutama lörtti vaan. I lost him. Great. The subway's ready to go. We'll leave. Aa, ne ei oo lähtenyt. Mä luulin, että ne lähti. No, cool. Ei ne ollutkaan ihan niin kusipäätä, mitä mä luulin. Ai vittu! Vittu pää otti päästä kiinni. Mikä sillä on? Oi paska! Ei vittu! Ai vittu! Oh, mikä ninjaliike tuo oli? Oh, polovet sytty tulle. Ai, onpa hyvä, että tommonen nuoli näyttää, mihin pitää mennä. Oh, kiva, että joku oli jättänyt tommosen nuolen tuohon. Ei vittu. Oi, vähän väärä suunta. Sulla oli se puukko, miksi tää lyönyt silleen sitten? Oi, oi, sieltä se taitaa... Morrista. Jep. Ja silloin mennään. Osaako se kiivetä portaita? Ei se varmaan osaa, ei. Ei se osaa, eiku hold. Oh. Ei se osaa kiivetä portaita, ei. Oi, moro. Mitäs nyt? Mennäänkö tästä suoraan vaan? Ai, siinä on portaat, opa. Oh! Ei se nyt osaa portaita kiivetä, herran jumala, tommonen pikku plöntikkä saatana. Miten se? Eiku sehän hy... Oh! Ai! Menee nyt vittu! Hyppää! Jes, sä osaat hypätä! Herra jumala! New skill unlocked! Ylös niinku olis jo. Vittu, tämä tulee se koko mökki. Voi herrekyyd. Misä se on? Ei me paljon jää kattele. Ai saatana, nyt pallaa perskarva. Oi! Oh! Juokse! Live! Climb that ladder! Make yourself famous, kid! Olis täällä jotenkin luotittava. Oho! Kirjoituskone. Päästikö me karkuun sitä? Mitä siinä lukee? Notice of demolition delay. Hei, räjäytettäkö me tämä? Generators have been moved to the roof for safekeeping. No onpa hyvä, sinnehän minä on menossakin, mutta tuleeko se vielä mun peräänsä? Ei kai. Generaattorit päälle ja tuhotaan tämä koko vitu rakennus ja... Se jää... Aha, no niin! Osaatko nää vittu lentääkin? Jaa! Defeat the creature! No, en mä pysty oi... Oh! No sitten ottaa vähän panoksia varmaan mukaan. Ai! Mitä tossa oli? Herpiä, no vittuinko mä sillä teen? Hei, pystykö mä ampuu tuota sun aseetta? Oh! Täällä on vaikka mitään loottia. Mun olis pitänyt vittu, mun olis pitänyt ottaa vaikka mitään asseita. Pystynkö mä ton yhdistään tuohon vielä? Mitä muuta täällä on? Alright! With the rock and roll! Oh! Mikä tuo on? Mun pitää tuossa tänne. Tuppa tänne sieltä, niin mä ammun tuota... Ai sulla ylikuumeni se paska. Nice! Niin muuten. Haa, siitä sait, saatana paska. Oi vittu. Oi! Ai paska! Aha! Oh, wow! Come on!
Vittu, mikä ninjaväestö! Siinä sulle. Ota väestö. Dodge that. Yltääkö tuo tuli tänne asti? Otanko mä damaakia? En. Ui vittu, onko se joku tuli sadeetta? Oh fuck! Kato! Kato! Vittu, ota siitä! Oi oi! Kicking like a motherfucker! Oh! Oh! Oi saatana! Mitä mun pitää tehdä? What? Voi herra jumala. Kyllä mun nuille, jos mä en nuille sitä tapaa, niin en millä. Noniin. Round 2. Come on, fuck face. Mitäs mä oon mua pyssyllä vaan aluksi sitä tota... Oi! Ei pelota sun saatana liekkisatteen. Kyllä se vähän itse asiassa pelottaa. Ai vittu, pääsenkö mä tästä menne? Ai. En mä halua red herpiä, mutta eikö green herpiä, mutta... Oi vittu, se on noin lähellä. Oi. Se on aika lähellä. Osuuko se, väistikö se? Meleekin. Otas. Oi vittu, mulla on jo danger. Pakko. Missä se on? Kato! Noi! Sit mennään hakkeen täältä nämä. Nämä. Tuosta. Yhdistettä. Tuohon. Sit tuosta nuo. Noi. Nyt ammu saatana sitä päähän. Oi vittu, se väisti tuo! Ai perkele, miten tuota voi väistää? Ai niin, mullakin on väistönappi, joo, tosiaan. Mähän unohdin. Kato! Mitä? Caution, käytetään äkkiä tuu. Kato! Saatana! Oh my god! Mä etsä hypätä alas. Hullu saatana. Ninja liikkeelle. Oh my god, nyt käy kipiin. Carlos, tuu auttaa. Missä se juna menee? Hypä suoraan Carloksen selkään tuolta. Ja ratsastaa Carloksella aamunkoittoon. Oh no! Yes, selvisi. Eiköhän se tuu sieltä vielä. Niin kuin Jack Resident Evil 7. Päästiin viemäristä vittuun, yes. Achievement Nemesis down? Kysymysmerkki, elikkä se todennäköisesti ei ole vielä down.